Olipa kerran heppa sekä kettu ja varis sekä kaksi puuta. Kerran heppa löysi ketun. Kettu sanoi: moi. Heppa vastasi: moi, olet söpö. Varis totesi: omituista, joku heppa vastaa ketulle moi. Ja kaksi puuta toteavat: onpa söpö kettu. Samaan aikaan ulkoavaruudessa, melko lähellä karkkiplaneettaa, pimeän puolen risteilijän komentosillalla, komentaja totesi: ei ole enää yhtään planeettaa, jota emme olisi valloittaneet. Sitten yksi kätyri huudahti: hei, olen kuullut kaukaisessa galaksissa olevasta karkkimaailman planeetasta. Komentaja sanoi: selvä peli. Sano kaikille aluksille, että muuttaa kurssia ravun tähtikuvion kolmanteen planeettaan. Nyt karkkimaailmassa huomataan, että ilmakehään saapuu jättimäinen risteilijä ja pikkualuksia. Karkkimaailman eläimet huovaavat, että sinne tulee joku alus. Eläimet juoksevat äkkiä pakoon luolaan, mutta pöllö jäi kynsistään kiinni puuhun. Kettu haluaa olla rohkea, mutta hän ei voi auttaa, koska hän ei ylety puuhun. Sitten heppa toteaa: voin auttaa, sinä voit kiivetä mun selkään. Kaikki pääsee turvaan, mutta yksi ammus lentää karkkimaan ruohoon. Ja sitten aluksesta lähetetään pikkualuksia tarkkailemaan planeettaa, ja jättimäisestä risteilijästä tehdään planeetalle tukikohta. Partiot tutkivat planeetan ja etsivät sieltä elämää. Kohta selviää, että planeetalla on valonpuolen tukikohta. Raivoissaan komentaja lähettää iskujoukot valloittamaan heidän tukikohtansa. Pöllö huomaa: mitä tuo laite tekee meidän luolassamme? Pöllö alkaa nokkimaan laitetta niin, että kamerassa näkyy vain lasin sirpaleita. Komentaja näkee kamerasta ja on raivoissaan. Hän lähti luolaan katsomaan, mitä siellä oikein tapahtui, ja valonpuoli tuhosi heidän tukikohtansa. Ja raivoissaan komentaja lähti planeetalta joukkoineen.